Hei vaan, pitkästä aikaa, täältä tutusta kulmasta. Mites teidän kesä on mennyt? Tässä loppukesän kynnyksellä niin ajattelin tehdä tämmösen vanhan kunnon unboxing videon. Tein tuossa tilauksen, jota olin jo pidemmän aikaa suunnitellut. Se tulikin nopeasti nyt tällä kertaa. Katsotaan, mitä tämä paketti on syönyt. Mä pikkusen raotin sitä jo alustavasti, että säästyy aikaa. Tätä voi heittää härpäkkeet pois. Tunnisteet pois. Näin. Tuodaan se nyt on sitten kaiken kansan nähtäville. Täällä on kuulkaa kirja. Sinänsä aihe ei välttämättä kovin montaa tämän kanavan seuraajaa yllätä. Mutta se on tämmönen kuin puun istuttamisen taito. Ylistyspuille ja niiden istutusseremonioille. Ja Daniel Butler on tämä opuksen kirjoittanut. Tätä mä oon jonkin aikaa katsellut ja nyt Vantaan antikvariaatista niin tilasin tämän. Tämä on aika lailla niinku uuden veronen. Niin täällä on sitten näitä kaiken maailman puutavaran kestävä käyttö ja muitakin. Täytyy tutustua aiheeseen. Kasvattaminen siemenestä. Siitähän se kaikki lähtee. Kyllä. Mielenkiintoista tietoa ja kasvattaminen taimesta. Tämmönen opus nyt löytyy sitten tästä lähtien kirjahyllystä. Taas sitten opiskella taas lisää. Lisää istuttamisen savoja. Ja sitten siemenestä kasvattamista ja muuta. Toki se sitten aina puulajin mukaan niin vähän määräytyy se, että miten mitäkin siementä täytyy käsitellä. Siitähän se kaikki saa alkunsa. Ja siinä täytyy olla kärsivällinen. Todella kärsivällinen välillä. Kaikki ei tapahdu hetkessä. Mutta onneksi meillä on aikaa. Aikaa vaikka mihin. Tuommoinen takateksti löytyy täältä. Mä luulen, että tämä oli hyvä hankinta. Uskon näin. Ja ei sitten muuta kuin nyt kun on syksy tulossa, niin siemeniä keräämään ja myös sitten noita kaiken näköisiä pähkinöitä ja hevoskastanioita ja muita. Mitä voi sitten idätellä pitkin poiki syksyä ja talvea. Nyt alkaa kohta olemaan se paras aika tässä kohtapuoliin. Pääsee sitä hommaa tekemään.
Mutta eipä mitään. Mukavaa loppukesää teille ja palaillaan videoiden merkeissä uudestaan ja jutustellaan lisää. Moi moi!